Tämän videoaiheena on hiiliviljely. Ja se tarkoittaa sitä, että hiiltä kerätään ilmasta mahdollisimman pysyvästi ja tehokkaasti maaperään. Ja se hiili saadaan sinne maahan kasvien yhteyttämisen ja maaperän mikrobitoiminnan kautta ja lisäämällä maan multavuutta. Käytännössä hiiliviljely on maan kasvukunnon hoitamista ja keinot on usein niitä semmoisia, sanotaanko vanhan ajan viljelytapoja, joiden merkitys on oikeastaan nyt vasta uudestaan ymmärretty viime vuosina. Suomessa on tutkittu tosi paljon hiilen varastoitumista maahan ja hiiliviljelyä, ja niistä tuloksista voi ihan tavallinen kotiviljelijäkin ottaa paljon keinoja käyttöön. Aika moni esimerkiksi vielä kääntää syksyisin kasvimaan. Ja sitten jos mietitään vähän tarkemmin, niin sen syksyllä käännetyn maan ja keväällä aloitettavien kylvöjen välillä on tosi monta kuukautta, kun se maa on täysin paljaana. Ja silloin kun maa on paljaana, niin siitä vapautuu todella suuria määriä hiiltä ilmakehään. No sitten te ehkä ajattelette, että okei, tämä mun kasvimaa tässä on hyvin pieni asia niin koko kuvaa ajatellen. Mutta sitten jos mietitään sitä, että Suomessa on yli 1 miljoona omakoti- ja paritaloa, ja okei, kaikilla ei ole viljelyksiä, mutta aika monella alkaa jo olla kuitenkin joku pieni kasvulava tai viljelys siinä. Niin se viljelys on joko hiilipäästö tai hiilivarasto. Ja oman ruoan kasvattaminen on toki jo itsessään suuri ilmastoteko. Mutta käydään läpi vielä vähän tarkemmin, että mitä me voitaisiin tehdä paremmin vielä sen hiilen sidonnan näkökulmasta. Hiiliviljely, do's and don'ts. Älä käännä maata. Maata käännetään, jotta se kuohkeutuisi ja se tulisi ilmavammaksi. Mutta tavallisella kasvimaalla ei ole syytä tehdä niin monta kertaa vuodessa tai edes joka vuosi, ellet sä ole sit poistamassa juuririkkoja. Esimerkiksi lierothan kuljettaa kasvijätteitä sinne syvemmälle maahan ja samalla ne ilmastaa sitä ja samalla se hiili kulkeutuu sinne paljon syvemmälle maahan, jossa se on paremmassa tallessa. Ja käännettäessä se maa saattaa jopa tiivistyä, koska silloin pieneliöiden elinolosuhteet kirjaimellisesti romahtaa. Pidä maan pinta peitettynä. Jos olette huomannut, niin moni pelto vihertää nykyään ympäri vuoden. Ja se on tosi hyvä asia, koska sen lisäksi, että ne kasvit siellä koko ajan yhteyttää, niin se niiden olemassaolo parantaa sitä maan toimintaa monin tavoin. Myös kasvimaalla voi käyttää viherlannoituskasveja, aluskasveja ja kerääjäkasveja. Ja ne vähentää sitä aikaa, kun maa on paljaana katteiden käytön lisäksi. Suosin viljelykiertoa, sekaviljelyä ja kasvikumppaneita. Viljelykierto ja sekaviljely vähentää kasvitauteja ja tuholaisia ja estää sitä maan väsymistä. Näin kasvit voi paremmin, ja kun kasvit voi paremmin, niillä on enemmän lehtimassaa ja ne myös yhteyttää enemmän, eli sitoo enemmän hiiltä. Ja aina kun mahdollista, niin suosi syväjuurisia kasveja, koska ne juuret kuljettaa sitä hiiltä sinne syvemmälle. Lisää monivuotisia. Monivuotiset kasvit sitoo hiiltä tehokkaammin kuin yksivuotiset. Ja mun mielestä monta yksivuotista kasvia voisi korvata monivuotisella versiolla. Joten käy alkajaisiksi kurkkaamassa mun aikaisempi blogipostaus aiheesta monivuotiset vihannekset. Mä laitan linkin tähän videon kuvaukseen. Ja mä laitan siihen myös yhden tosi hyvän kirjavinkin, niin tsekatkaa myös se. Älä käytä kasvinsuojeluaineita. Mun mielestä kasvimaalla ei tarvitse käyttää ollenkaan mitään torjunta-aineita, eli kasvinsuojeluaineita, koska ne vähentää lajikirjoa ja monimuotoisuutta. Ja mä oon itse viljellyt nyt noin 16 vuotta kasvimaalla ruokaa, ja mä en ole tarvinnut kasvinsuojeluaineita, jos ei nyt itse tehtyä chilisumutetta lasketa mukaan. Ja sen takia mä uskallan väittää, että säkään et tarvi niitä. Lisää maahan kompostia ja kompostoitua lantaa, biohiiltä ja kompostiteetä. Aiemmin luultiin, että hiili siirtyy maahan pelkästään kasvien yhteyttämisen ja juurieritteiden kautta. Mutta nykyään tiedetään, että pysyvä hiili muodostuu maahan mikrobien toiminnan kautta. Mikrobit muuntaa hiiltä vaikeasti hajoavampaan muotoon ja ne lisää hiilimassaa sinne maahiukkasten pinnalle ihan vaan sillä, että ne itse siellä lisääntyy ja kuolee sinne. Älä kärrää kasvinosia pois kasvimaalta. Poikkeuksen tästä muodostaa peruna ja perunaruton saastuttamat tomaatinvarret. Nimittäin perunanoston yhteydessä kannattaa kaikki osat viedä sieltä kasvimaalta pois, koska muuten perunarutto saattaa muodostaa sinne maahan semmoisia 4-5 vuotta hengissä säilyviä munaitiöitä. Mutta kaikki muut kasvien osat, joissa ei ole mitään maassa säilyviä taudinaiheuttajia, niin ne voi jättää sinne kasvimaalle ikuisesti. Ja pinta kompostoituu sinne ja muuttuu mullaksi. Ja talven aikana pieneliöt saa niistä ruokaa, kuljettaa niitä syvemmälle ja ne muuttuu hiileksi. Lannota.
Hyvä kasvu tarkoittaa suurta yhteyttävää massaa ja suurempaa hiilensidontaa, joten lannota kasveja orgaanisilla lannoitteilla niin, että ne voi hyvin. Hei, toivottavasti tämä video antoi lisätietoa ja etenkin ehkä herätteli niitä aiheen pariin vasta eksyneitä miettimään sitä, että voisiko siellä kasvimaalla olla myös jotain ilmastotavoitteita. Kasvimaalla, kun viljellään lähinnä yksivuotisia kasveja, niin se hiilivaraston kasvattaminen voi olla joskus vähän hankalaa, etenkin jos se maa on jo tosi multavaa. Mutta usein voi kuitenkin yrittää hillitä niitä päästöjä ja pyrkiä jonkinlaiseen tasapainoon. Ja viesti siitä, että tekee asioita oikein ja on menossa oikeaan suuntaan, on se, että se maan multavuus lisääntyy, mururakenne paranee ja sinne tulee enemmän lieroja. Mä laitan tuohon videon kuvaukseen myös listauksen siitä, että mitä lähteitä mä oon käyttänyt, koska siellä on hyviä linkkejä ja vinkkejä myös teille. Ja sitten mä laitan siihen lyhyet vinkit siihen, että miten voit aloittaa hiiliviljelyn syksyllä ja miten keväällä. Ja videoiden osalta jäädäänkin nyt sitten talvitauolle jo, mutta blogissa jutut jatkuu. Joten jos et sä seuraa Somepuutarhuria Instassa, niin ala nyt seuraamaan, koska siellä mä infoan aina, kun blogiin tulee uutta juttua. Ja tosi mielelläni otan vastaan myös toiveita videoaiheista. Joten ei muuta kuin ihanaa loppukesää kaikille.